Hola, soi Esko. Eli täällä Espanjan aurinkorannikolla on tämä Mihaksen mastomäki. Edellisessä videossa mä ajoin alapätkän Fuengirolasta Mihas Puebloon ja tässä on juttua yläpätkästä, eli upeasta 5 kilometrin penkkipunneruksesta. Niin, täällä näyttää riehuneen tulipalo. Viime heinäkuussa melkein puolet tämän vuoden metsästä roihusi ihan isosti. Tässä on pikkusen videokuvaa, mitä netistä löysin. Suht tasasta tuommoista 10% ylämäkiä. Tää 5 kilometriä. Tie on tosi hyvä pintasta, muutamia paikkauksia, mutta etenee hyvin tasaisella pinnalla. Huippu näkyy tuolla ja antenneja riittää. Muutamat niistä kuuluu paikalliselle medialle ja sen Mihas Communicationin viimeisessä printtiversiossa oli artikkeli Salvatore Jimenezistä, jolta on amputoitu jalkaluusyyvän vuoksi. Ja hän oli just ollut tällä samalla vuorella jonkinnäköinen kampanja syöpätietoisuuden puolesta. Noi asfaltin tsemppinumerot, ne auttaa ihmeesti enää kilometri, tai oikeasti tulee mietittyä enää 500, ja sen jälkeen vain yksi 500 lisää. Eli tämmöisiä 3 minuutin pätkiä, ja kyllä ne jaksaa, vaikka sitten toi lopun 700 metriä onkin reilut 500% keskimäärin. Mitä mä sanon? 15%. Netistä löytyi videopätkää tähänkin. Eli täällä siis järjestetään mäkitempoja. Terveiset CCH Pepelle ja Pepen tempon ajajille sillä. Sinne Suomen pääkaupunkiseudun tasamaille. Tuolla näkyy, olisiko toi Torre Blanca ja Benalmadena tuolla Välimeren rannalla. Sitten vaan alas. Tässä kun taustalta kuuluu vinkunaa, niin jarrupaloista tuntui puolet kuluvan, kun satula oli pois käytöstä, eikä siitä saisi tukea balanssiin. Ja mäki oli muutenkin tuntematon mulle. Otettiinpa varovasti. No niin, takaisin kylillä eli Mihas Pueblossa. Oli kyllä hyvä mäki ja sinne pitää mennä taas ensi viikolla, kun saa satulatolpan kuntoon.